Ich weiß es nicht so. Aber wird das ist auf den Lasen schauen. Ja, das bringst du morgen. Ich kann uns ja gewöhnen, die anderen. Ja, ist gut. Bleibt gut. Aber das ist ja komisch, dass wir auch sehen, dass das Ding oder so ist. Okay. Das war ein guter Fuß. Dani! Sind ihr jetzt unten oder oben? Unten. Okay, dann leg ich es da oben. Das ist 5 Minuten Längerung, 4, 18 Minuten Pause. Ja, hyvä lähtö, ja. Hyvä virvit pelaamista. Oltiin hyvin merkityksessä ja vietiinkin mun mielestä ekaa erää siinä aika hyvin paikkapaikoja. Mutta vähän tehotonta oli sitten tekopaikkojen suhteen ja siis se tasottu se peli siinä toka erää aikana. Saatiin siitä kuitenkin tokas terävoittoa, päästiin tasoihin. Et, siinä mielessä hyvä erävoitto on aina hyvä. Ja en mä tiedä. Vähän sit tuntui taas, että niinku kolmannen sedässä alkoi meidän pelaaminen alkoi vähän lipsua ja vähän ehkä semmoista väsyneen pelaajan merkkejäkin siellä oli niinku silleen, että koko viisikko oli ehkä vähän väsynyt, ettei jaksanut tehdä sitä duunia sinne omiin ja ei pysynyt ihan viisikko tiiviinä sit kun vikaa erää enää ja ehkä se oli eniten sit syrjiä erää. Teki pari maaliikin, missä ei oltu oikein hereillä itse. Ja ei mitään, totta kai niinku omalta kohdaltani aika raskas oli, että muutamien vaihtojen jälkeen itse aika puhki oli, mutta se on just sitä, että pelikuntoa ei pääse kuin pelaamalla ja sitä kautta messiin, että totta kai aina pitää olla tyytyväinen, kun tekee maalia. Ja näin poispäin, mutta en mä tiedä. Paikkoja olisi ollut ehkä toiseenkin, mutta ei ole vielä ihan niinku semmonen terävä meininki, kun saa tekopaikaa. Mut sieltä se tulee Duken kimppuun ja voittoa lähdetään hakemaan niinku joka kerta, kun lähdetään pelaamaan lätkää. Ja puetaan paita päälle, IFK-paita päälle, niin vaan voitosta pelataan. Ja ihan hyvä mittari meille, et ei ole paljon valmistautumisaikaa. Tässä aika nopeasti loppulämmittelyt käyntiin ja syömään ja goisaamaan. Ja sitten aamulla ruvetaankin taas jo valmistautuu illan matsiin. Et nopeasti tulee ja ei se mitään. Hyvä näin, että niitä tulee koko kaudenkin aikana aina tiiviiseen tahtiin. Tämä sopii meille ihan hyvin.